Tervetuloa uusien makujen Thai-ravintolaan nauttimaan eksoottisista tai perinteisistä thaimaalaisista ruuista. Olemme avoinna arkisin kello 11.10 ja viikonloppuisin 12.10. Lounasaika on arkisin kello 11.15. Tunnelmallisessa ravintolassamme tarjoillaan maukkaat alkuruuat, kanan, porsaan tai naudanliharuuat sekä ihanat nuudeli- ja kasvisruuat thaimaalaiseen tapaan maustettuina. Runsas ruokalistamme sisältää monia sellaisia ruokalajeja, joita eivät muut kotimaiset thai-ravintolat tarjoile. Voitkin kokeilla vaikkapa etelä-thaimaalaisia herkkuja. Juomatkin saat A-oikeuksin. Tule ja tuo ystäväsi herkuttelemaan suosittuun ja tunnelmalliseen ravintola Thai Manohraan.